paska pala heti alkuun. Siinähän se. Vittu, mä olin varautunut vittu Skorpioon jo. Niin mäkin. Sä tajusin, että tää on vittu. Ei tää olekaan. Jep. Mulla ei nyt taas huonosti. No mä jää vittu paljon huonommin kuin äsken. No siis mä kuusin pilluun. Mä näin ihan vitu munana. Munana? Se on vähän niinku moana, mut munana. Se on se sisko. Päiväni. Miks mä otin tää vitu pillupalan tuolta holdista? Pitkää kolmaan. Vitu twist. Haetaan toi twisti onneksi. Ei siltä vaan. Mä olin varautunut siihen vitusti pitkällä pien pillun. Mitä? Wrong, wrong, Lucy. Mitä? Vitu pitkä kissa. Sulle ei vielä kehittynyt sitä korvakondomia, mitä Kertulle oli. Joku kusi tää. Oi, mun väri. Jep, sä olit täällä vielä ihan yksinäs. Tää vittua. Privaattikusut. Nopee, niin me saadaan tää rakensin meille Kiinan muuri tuohon. Lähti 16.99 attack. On ihan hyvä. Ei, miksi mä burnaan näitä taas? Mitä vittua mua vaivaa? Skorpionikamma. Jep. Unstable. Mä räjätin. Mä tein vittu itelleni haisteeksi tän vahingossa. Hei. Munapillu. Ei hyvältä vaan. Aha, se twistas. Se on twistas. Väärään koloon. Miettii, että tää on kuitenkin twistas pateja. Twistas ihan vitusti verrattuna siihen ekaan kertaan. Jep. Tää on kuitenkin vaan kanser. Tää oppii. Jep. Tässä on vitu. Oppii twistaukset silti. Skorpionelta. Mutta vitu silkiä tommoset sakset. Vitu ei jaittaa. Rupes taas kutittaa vittu nenästä. Miks vittu kutittaa se?
on saanut ihan vittu vähän magiapaloja. Mä oon saanut ehkä yhä. Mä en saanut yhtäkään. Nyt mä saan yhä. Ei, mä kuusin perseeseen. Jaittaa, laita. Tappaa itsensä. Olisiko pitkää välillä? Kiitos. Mistä päätin bumppaa? Muna vitust. Lako, lako tarve kasvaa. Mä räjäytin vielä. Mä sain Tetriksen räjäyttävällä pillulla. Työsuoja. Vittu. Valitus. Mitä tapahtuu? Räjähtävät työolot. Ei holdii, mä oon vitu kuolemanvaarassa. Paskaa tulee perseestä. Mä ois pumpaa, mut kuolijaks. Kuolin känsärille! Mä voi käyttää tuota tohon. Taas tämmönen vitu pitkä, vittu! Kunhan se ei hyökkää, niin mä ehkä selviin tästä. En selvikään. En selvikään. Mä hävittiin just känserillä. Kauttaaks valosta? No ei me tarvi kun luo. Itse tannaloa. Jep. Mä käyn hakee ruokaa. Kohta käs. Mähän se vaan tänne. Mä pitää eksittää, se menee varmaan kauemmin kuin parisen 20 sekuntia.